Perä 2:00 yöllä tietenkin amfetamiini poskessa. Pää sulisee ihmeisiin, grotopia auki, farmi ei tee. Se vaan skammaa nuubi, totta worldlockit pois ja flee. Discord-tili uuni tuore nitro giveaway. Linkki vie sut helvettiin, se on noob style way. PPN plus Tor plus piipei puhelin. Ja kun poliisi kyselee, se sanoo vaan mikä juttu siin. Nube tekee karman metodiin. Feikki osoitteet ja mutsi saa just robotti imuriin. Nube painaa enteriin. Ja taas joku hölmö osti mäkin, mut se meni Nube tiimiin. Nube myy amfetamiini, ei oikeesti mut mainostaa Snapissa viivoi fiiliksi. Nube ohoi virallisesti. Feikki yritys, mut CD:ssä lukee. Nuori yrittäjä, visio selkeä. Toimii autotallista, verottaja kyselee, mut ei vastaa mitä sanallista. Netissä businessmies, IG:ssä CEO, mut todellisuudessa syö naksuja huoneessa ilman keittoa. Tilaa pakkoi väärennetyin tiedoin. Käyttää klarnaa kun joku toinen maksas kaiken iloillaan. Myy huumepaketteja, mut sisältä löytyy näkkileipää, kasettia, random muovikynä ja palautuskeinoin. Ja kun kello on 3, Nube puu peilille. Sä oot Neron, ei vaan taju meitä, mut peiliin vastaa. Ei like, ei flamex, IRL hiljaista. Ei oo ketään kehumassa games. Nube tekee klarnan metodiin. Lähetti airpodit kemiin, mut nouti ne itikseensäkin. Nube painaa enteriin. Paketti kulkee väärinpäin, mut rahat menee oikein Nube tilille kiinni. Nube myy amfetamiini. Snapissa luvat, mut todellisuudessa antaa vaan jauhopiirottiin. Nube oi virallisesti. Nettisivu näyttää siistiltä, mut takana on vaan keksijä ja vitsi. Nuuti valkoinen. Kasvella filtteri taskussa, väärä identiteetti. Jos näet Nube oilaan hätänä, sulje selain tai valmistaudu itkemään.